Vierailija yritti eilen Jonne Virtasen johdolla hiilostaa porilaismiehistöä ottelun loppuhetket. JYPin parikymmenen tunnin takainen sähinöinti jatkuu välittömästi Isomäen lauantai-illassa. Fokus ei ole tällä kertaa vain patapaidassa, vaan vastustaja maalissa. Ossi Lohivaara punnertaa ensimmäisessä vaihdossa vanhan aikaiseen ja irtokiekkoon iskee Jyrki Ahon luottosoturi Miika Lahti. Antti Ranta on ohitettu jo 24 sekunnin pelin jälkeen. JYP iski eilen päätään seinään avausmaalin jälkeen reilut kaksi erää hakien toista onnistumista. Tänään tuohon temppuun tarvitaan vain 4 minuuttia. Erik Perin jättää kiekon takaviistoon ja Kristian Näkyvän rannelaukauksen seuraa maalin edus hässäkästä reppuun Jyrki Välivaara. 2 vuoden takaiselle maailmanmestarille pudotuspelien ensimmäinen tehopiste. Tässä toipuu JYPin ravistelusta nopeasti. 1,5 minuuttia edellisestä ja Perinin 2-minuuttinen kostautuu. Ville Uustalo heittää kiekon maalille ja Tuomas Tarkin tilusten laitamilla liukkuva Eero Elo tuikkaa mailansa väliin. Lukemat 1-2, kun vain 6 minuuttia on pelattu. Eilisen hippoksen taiston tyyliin peli ei tänäänkään pääty vihelykseen, vaan jälkipykkiä pestää jokaisen tilanteen jälkeen. Ranta kiilaa Jonne Virtasen kaistalle ja kähinä on valmis. Jäähyt sävyttävä tavaus erää. Isännille tuomitaan 2 ja vieraille 5 2-minuuttista. Ässien tasoitus on erittäin lähellä kolmannen erän alussa. Eero Elo niittaa terävästi 5 metristä ja nostaa kädet kattoon maalin merkiksi. Porilaishillunta on kuitenkin ennen aikaista, sillä videotarkistuksen mukaan kiekko ei käy maalissa. Asetelma kääntyy vajaassa vuorokaudessa päälailleen. Eilen oli jyväskyläläisten pinna koetuksella ja tänään takaa jo tilanteessa Ässien vuoro kiehua. Sarjan tehokkain pelaaja Mika Niemi piikitteli eilen JYPin suuntaan ja tänään sama mies ottaa 2+2-minuuttisen seuraksi vielä 10 kypärän heitosta. Ässät hakee sisukkaasti tasoitusta, mutta terävin syke maalipaikoissa puuttuu. Lopussa vielä asian kuuluvat nuijakat, mutta suuremmilta näytöksiltä